Tänään sitten valmistetaan loistava piirakka. Me tehdään porkkanainen feta-pinaatti-piirakka. Ja mulla on täällä valmiiksi sulatettu pinaatti. Pinaattiahan käytetään ruoanlaitossa aivan liian vähän. Erinomainen raudanlähde ja siitä pystyy tekemään sekä suolaisia, leivonnaisia että ihan pääruokia. Sitten mulla on salattijuustokuutiot, jotka mä oon haarukalla pikkasen murskannut. Saa jäädä kyllä muutama ihan tommoseksi kokonaiseksikin, jotta se näkyy sit kivasti siinä piirakan pinnassa. Laitetaan ne tänne joukkoon. Sitten lisätään ilmakuivatut tai aurinkokuivatut tomaatit, jotka mä oon leikannut pieneksi. Punasipulia. Samalla tavalla hyvin pieneksi leikataan, niin on kiva syödä sitten tätä piirakkaa. Sitten vähän valkosipulia. Yksi kokonainen kananmuna. Ja lopuksi vielä pikkasen oreganoa. Ja tämän jälkeen sekoitetaan sitten vaan kaikki täyteaineet sekaisin. Sitten tehdään pohja, eli mulla on täällä juoksevaa margariinia. Laitetaan se tänne pohjalle ensin. Sitten lisätään vehnäjauhoja, noin 3 desiä, vähän reilu. Sitten luomu porkkana sosetta. Sitten vielä leivinjauhoja suola. Ja tämän jälkeen sitten sekoitetaan taikina tasaiseksi. Ja taikinahan voi tehdä hyvin sitten jo edellisenä päivänä. Tämmöiset piirakkataikinat yleisesti ja yleensäkin moni muukin taikina niin vaan paranee, kun ne tuolla jääkaapissa hetken aikaa vetäytyy. Taikina on nyt valmis ja levitetään se tänne voidellun vuuan pohjalle. Tämä on aika tämmöinen löysä tämä taikina, mutta sitten toisaalta se on herkullisemman makuinen aina tuo pohja. Ja tämän voi levittää nyt sitten ihan lusikalla tai käytätte tässä sormia apuna. Ja sitten viimeistely voi tehdä sillä tavalla, että vähän pistää sormia tähän vehnäjauhoon ja tämmöisen jauhetutun sormen avulla nostaa vähän tätä vuuan reunaa. Sitten laitetaan täyte tänne keskelle. Tällä täytteen avulla voi vähän vielä tätä taikinan reunaa nostaa, että painaa vähän tästä, niin se taikina menee kivasti tuossa vähän niin kuin edellä. Laitetaan pinnalle sitten viipaloidut tomaatit, pikkasen oreganoa, sitten vielä pikkasen juustorastetta. Tämän jälkeen sitten viedään koko komeus uuniin. Uunin lämpötila yllättää, niin aika usein mun uunissa on 200 astetta ja aikaa 40 minuuttia. Noin kahvin kanssa laitetaan sitten palanen tätä meidän piirakkaa. Ja huomenna on sitten ystävän päivä, niin muistakaa viedä ystäville pieni suklaajuttu esimerkiksi. Kaikille oikein hyvää ystävänpäivää. Nähdään jälleen maanantaina. Moi moi! To be continued.